tulta. Satana, kamojen rahansa lenti. Pojat, valmistautukaa kuolema kori isän uskonnon ja isänmaan puolesta. Otetaanpa uutta. Ja oikeastaan siis... et voi nousta sitä ylemmäksi. Pojat, valmistautukaa. Eläkä syö sitä pyssyä! Perkele. Nimittäin tämä hedelmäkorin puolesta. Tämä sisältää banaaneja ja muita hedelmiä. Käy. Nimittäin tämä hedelmäkori ei saa vihottua. Nimittäin tämä hedelmäkori ei saa vihottua. Se sisältää banaaneja ja muita eriperisiä hedelmiä. Kasku tulee marjaa. Niin kukkasta. Otet. Tulee marjaa niin kukkasta, että... Vittu. Perkele! Mukava oli ryhtyä ampumaan. Niin oli. Tuota minä olen oottanut koko päivä. Tulta moni! Hei! Kun tahuttaa ensin. No niin. Traktori. Ja. Käy. Oota. Käy. Käy. Joo, käy. Yllättävän kova, ihan vinkaa. 3, 2, 1. Näytti aivan vitun hienolta. Ja laukase! Miten Kallella meni? Et oo tulessa. En. Jee! Yeah! Siellä jo miestä kylmennö, perkele! Kunnon kummeli. Ei vittu. Sitten tullut hirveä kiire. Käy! Käy! Lähtee. Jumalauta! Joo! Jees! Perkele.